No niin, päävalmentajan mietteitä tuossa ei hiukan saatiinkin nyt haastattelussa. Parhaana pelaajana palkittu Alpo Laitila. Mitkä fiilikset näin toisen pelin jälkeen? No, ihan hyvät fiilikset kyllä. Jäi ihan hyvä maku suuhun. Mitäs oma tekeminen suhteessa joukkueen tekemiseen? Palkittiin parhaana pelaajana. Mitä se tarkoittaa suomeksi? No en tiedä. Pystyin tuomaan palloa hyvin hyökkäyspäähän. Ei hirveästi ainakaan tullut menetyksiä pahassa paikassa. Kuulostaa hyvältä. Mitäs eka erän jälkeen taisi olla johtoasema 5-0 ja kaveri naputteli rystyllä ainakin joku sen maali, siinä tuli 6-3 tai 5-3. Rupesiko siinä kohtaa jännittää nyt? No ei oikein, kyllä sitä alkoi rullaa heti sen jälkeen ihan hyvin, että ei siinä silleen mitään pahaa paikkaa tullut. Eilen oli vähän juttua, että oli ailahtelevaa hommaa, että oli todella hyviä jaksoja ja sitten todella heikkoja osuuksia. Oliko tänään tasaisempi suoritus joukkueelta? No joo, kyllä me saatiin paljon paremmin pidettyä palloa koko pelin melkein hallussa. Kyllä, kyllä. Millä se väillä sitten huomiseen finaaliin? Syömään nyt ensin, mutta mitä sitten rakennellaan huomiseen finaalipäivään? No, paras valmistelu mitä voi saada. Ja näin. No niin, ei mitään. Nautitetaan peleistä. Hyvät illanjatkot. Kiitos. Kiitos samoin.